Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa tämmönen pieni storytime-video eräästä autonostoreissusta. Tässä meinas käydä vähän huonosti ja meinas päivä olla vähän pitkä. Tai no, päivästä tuli pitkä. Edellinen päivä oli mennyt ihan hienosti. Oli käynyt semmosen Mersun Vito ostamassa autoliikkeelle ja se oli sitten kuskin pihaan jäänyt siitä edellisestä päivältä, kun oli pitkä. Siitä oli sitten ajatus, että viedään se sitten liikkeeseen aamulla. No, ei mitään, aamulla sitten sinne auton luokse. Ajattelin, että heitetään se vaan nopeasti sinne liikkeen pihaan ja lähdetään uuteen reissuun. Se auto oli kuitenkin siisti ja hyväkuntoinen ja tuolleen. Siinä oli ilmeisesti jäänyt sitten joku valot päälle tai jotain, kun siinä oli akku tyhjä. Ja meillä ei tietenkään kunnon boosteria ollut ja kaapelit oli, mutta se ei jostain syystä lähtenyt kirveelläkään käyntiin, vaikka sille annettiin virtaa ja muuta. Mutta ei meinannut lähteä, se akku ei vaan niin kuin hylkivirtaa. Ja tietysti oli talviaika, olisiko se sitten vetänyt vähän jäähän ja meillä tietysti vähän kiire siinä. Ei siinä mitään. Soitettiin sitten akkufirmaa, että tulkaa vaihtaa akku, että päästään tästä nopeasti liikenteeseen. Ja akkuliike tuli ja vaihtoi akuun ja ei siinä mitään niin auto saatiin käyntiin ja vietyä liikkeeseen. Ja napattiin sieltä sitten liikkeestä tuommoinen Nissan Juke, uuhko Juke silloin. Ja tarkoituksena oli lähteä ostamaan sitten autoa tuolta Porista. Lähdettiin Jyväskylästä. Lähdettiin tietysti ajelemaan sitten siinä, ei mitään, talvi oli ja vähän liukas keli. Porista oli tarkoitus tosiaan mennä yksityiseltä ostamaan autoa ja en muista yhteyttä mitä autoa oltiin menossa ostamaan. Mut vähän jäämisen jälkeen sitten siinä niin ajeltiin, kaveri ajoi siinä autolla ja mä istuin kyyvissä ja rupesin kahtomaan sitten, että vastaan tulee Dodge Caliberi, mutta se tulee kylki edellä. Lähti kuljettajalta hanskasta, se tulee kylki edellä meitä vastaan. Kysyin kaverilta, että mitä sä teet? Meinaatko sä tehdä jotain? Tuntui jotenkin, että se vaan jähmetty siihen ja ei meinaa tehdä yhtään mitään. Että siellä tulee auto huomaaksi, näetkö sä ton? Ja se on ihan jähmeenä siinä, ei vastaa yhtään mitään. Ajaa vaan eteenpäin. Meitsi on vähän, että hemmetti. Katoin, että oikealla puolella meillä on siinä kaide ja sitten sen kaide on loppumassa ja sen jälkeen on sitten heti pylväs siinä kaiteen päässä. Hemmetin, tonne ei voi mennä. Vastaan tulee se auto kylki edellä ja sitten toinen auto, me ei voida kääntyä vasemmallekaan. Kaveri on edelleen jähmettyneenä siinä ja ihmettelee, että mitä hän tekee tässä. Ei hiljennä, ei tee yhtään mitään. No ei siinä auttanut mitään muuta kuin ihan viime hetkellä napata sitten ratista kiinni ja ohjata se auto siitä väistämään se kaide ja se vastaan tuleva auto. Sinne ei montaa senttiä jäänyt, etteikö olisi osunut, mutta ei osuttu kaiteeseen, ei osuttu vastaan luisuvaa autoa ja kaveri sai sitten itsensä tokenemaan siitä, siinä oli heti kohta sitten melkein toi bussipysäkki ja pysähtymään siihen. Ei muuta kuin katsoa, että miten kävi siellä takana. Dodge Caliberi oli päätynyt sitten penkan päälle sinne jumiin ja korkean penkan päälle, että se luisui sinne ihan kunnolla. Ja me ajettiin sitten auto sinne takaisinpäin ja siinä oli semmoinen jokinen alue, ei ollut riista-aidassa. Reikä saattoi olla, mutta semmoinen kuitenkin alue, hiekka-alue tai semmoinen, mikä se nyt oli, mutta se oli aurattu tietenkin, koska talviaika. Siihen sitten ja soittelemaan hätäkeskukseen, että tämmöinen kävi. Henkilövahinkoja siinä ei tullut minkäännäköisiä, olisi toki voinut tulla, mutta saatiin väistettyä ne. Caliberissa näytti vähän huonot renkaat olevan alla ja ei siinä mitään Siinä tietysti tuhraantui aikaa, kun odoteltiin sitten hinuria ja poliisia, että saadaan meidän auton vahingot sitten tämän vastaajatulijan vakuutukseen.
Meidän auto ei tietenkään tullut isoja vahinkoja, tietenkin sitä lumipenkästä jäi sitä lumipenkästä, niin siitä nyt Vanteeseen tuli pikku niin kanttarijohottumat. Ja sitten joku pieni naarmu sinne oikealle puolelle tuli, mutta niin kuin, ainekset olisi ollut tosi paljon pahempaa, koska tämä mun kaveri oli ihan jäässä siinä, se ei saanut käännettyä sitä rattia. Ja auto tulee sieltä vasten, niin ilman tätä mun tekemää väestöliikettä pelkäjän paikalta edestä, niin olisi kyllä kolissu. Mä en tietenkään niin kuin sano, että koskaan ikinä älkää tarttuko niin kuin rattiin, koska yleensä kuski kuitenkin tietää, mitä se tekee ja näin, mutta tuossa tilanteessa mun oli vaan pakko, koska kaveri on ihan jäässä. Se ei saa niin kuin sitä päätöstä tehtyä, että mitä tässä nyt tehdään. Siinä tietysti poliisia odotellessa ja muutenkin siinä niin vahinkoja selvitellessä, niin me tuhraantui vähän aikaa. Tämä auto, mikä meillä oltiin, se Juke, niin oli siis myyty Tampereelle, että se piti viedä sinne kuitenkin. Se oli myyty toiselle autoliikkeelle. Sen takia nämä vahingot piti saada tätä selville ja niin kuin menemään vakuutuksiin, että me ei jouduta maksamaan niitä, koska se olisi vienyt vähän sitä kaupalta katetta pois ja sitä ei haluttu tehdä, kun muutenkin pienellä katteella myytiin se sinne. No aikaa siinä meni sen verran, että me ei sinne Poriin lähdetty enää ajamaan näiden kaikkien vastoinkäymisten takia, se olisi mennyt niin myöhään ja se sitten tälle yksityiselle auton myölle ei olisi enää käynytkään, että se vähän venähti se reissu niin paljon, että ei voitu sinne enää lähteä. Ja auto pitää jättää kuitenkin Tampereelle mekäläiselle, että no voi hemmetti, meitä on kaksi kortillista kuskia tässä ja ei ole autoa millä mennä takaisin Jyväskylään ja tyhmäähän tästä nyt olisi millään bussilla tai junalla sinne lähtee, että me olisi kaksi kortillista, me saataisiin tästä auto sitten matkaan tuonne Jyväskylään ja mekäläinen pyörimään sitten autoliikkeitä läpi ja katsomaan, onko siellä mitään vaihdossa tullut tai semmoista, mitä voitaisiin ajatella, että kokeiltaisiin eri paikkakunnalla myydä. Koska jotkut autot ei vaan, niin kuin esimerkiksi joku auto ei mene Helsingissä kaupaksi, mutta se menee tosi hyvin vaikka Jyväskylässä. Niin sen takia liikkeet joskus vähällä vaihtelee niiden sijaintia ja näin. Mutta me nyt tehtiin kuitenkin sille ihan ostoa. Sitten, oliko tyyliin viimeinen liike? Mulla oli sinne vähän paremmat välit kuin muualle ja oltiin silleen, niin kuin pystyttiin heittämään ihan vitsiä ja näin. Niin siellä sitten niin meni vähän silleen ihan vitsillä sinne jo myyntipäällikölle koppiin, että hei terve, nyt on käynyt vähän tämmönen juttu, että pelasta mut, että myy mulle jotain. Ja sillä ei oikein ollut mitään ihmeellistä siinä, mutta vanhan Vekran sen sitten löysi siitä. Ei se mikään joku tämmönen 2004 ehkä jotain sinne päin. Suhteellisen siistiä tolleen. Huonot renkaat siinä oli, sinulla oli talvirenkaat oli alla ja sitten kesärenkaat oli kyyissä ja talvirenkaassa oli joku pieni runkovika ja muut. Eiköhän tuo nyt, jos se saadaan järkevää hintaa, niin voidaan ottaa. Ja päästiin kauppoihin siitä sitten ja näin saatiin sitten auto, millä päästään jäljelemaan Jyväskylään ja näin. No ei siinä sitten mitään, bensa siinä oli aika vähissä, no päästiin tankille sitten kuitenkin sillä ja sitten jännittämään ajelemaan kotiin päin. No eikä siinä matkalla sitten vielä hajonnut rengas siitä autosta. Ja siitä hajosi sitten pelkäjän puolen eturengas. No voi hemmetti, rupeaa olla aika pimeätä ja tälleen. Ja sitten ajattelin, että siinä on peltivanteet alla, että no se nyt ei hirveätä menetystä tule. Että tässä ei ole minkäännäköisiä valoja, jos mä rupean tässä vaihtamaan renkaita, niin on vähän vaarallinen. Ja ajelin sitten hiljakseen ihan niinku kymppiä paria hätävilkut päällä sitten, että löydän semmoisen kohan. Viisosvaloja ja siinä oli sitten, mä tiesin, että siinä on neste lähellä, niin mä pyrin, että mä pääsen sinne nesteen pihaan, niin siinä on turvallinen vaihtaa se rengas. Ei muuta kuin ajaa sinne nesteelle sitten sillä rikkinäisellä renkaalla. Ei se nyt ehkä fiksuin veto ollut, mutta tuommoinen peltivanne, niin se maksaa joku 10-2. Ihan sama siinä kohtaa ja ei muuta kuin sisältä hakemaan kaakaoja. Vähän lämmikettä siihen ja vaihtamaan rengasta sieltä sitten kesärengas siihen sitten alle ja matka jatkui Jyväskylään. No loppuilta menikin aika hyvin sitten siinä ja siinä oli toisella ostajalla käynyt kanssa vähän huono mäihe. Se oli ostanut tommosen
Volvo XC90. Ajattelin, että sai halvalla sen, mutta ei huomannut ottaa sitä huomioon, että se oli etuveto. Kyllä, niitä on Amerikan markkinoille ainakin tehty etuveto. Se oli bensakoneella etuvetoinen. No, se päivä ei mennyt kellään oikein putkeen meistä. Tämä oli tämmöinen storytime. Mutta jos tämmöiset jutut teitä kiinnostaa, niin ei muuta kuin heittää kommenttia tuonne, että näitä lisää, niin meitsi toimittaa. Mulla kyllä tarinoita riittää, täytyy vaan miettiä joitakin, että mitä pystyy kertomaan ja mitä ei pysty kertomaan. Mulla on kuitenkin... Viimeisimmästä työpaikasta mulla kuitenkin on jonkinnäköinen vaitiolovelvollisuus. Totta kai kun ei puhuta nimillä ja voidaan vaihdella paikkakuntia, niin ehkä niitä pystyy joitakin juttuja vähän avaamaan. Mutta, nappaa kanava tilaukseen ja heitä videolle peukkuun, niin me nähdään seuraavassa videossa. Se on, moi!